Käyttäjä voi lisätä sitten näiden niin sanottujen perinteisten liikunta- ja ulkoilupaikkojen lisäksi myös niin sanottuja muita kohteita. Ja muut kohteet voi olla sellaisia kohteita tai rakenteita, jotka palvelee sitten sen liikunta- ja ulkoilupaikan käyttäjiä muulla tavoin. Eli muu kohde voi olla joku tietty paikka jonkun ulkoilu- tai retkeilyalueen vaikutusalueella tai reitin vaikutusalueella, jotka liittyy olennaisesti sen reitin tai alueen käyttöön. Mennään katsomaan vähän tarkemmin sitä. Mulla on tässä karttanäkymä tuotu taas lähelle sinne sitä paikkaa, johon toinen muu kohde aiotaan lisätä. Ja selkeyden vuoksi, jos auttaa asiaa, niin täällä taustakarttahan on oletuksena näkyvissä, mutta sitten tietysti voi valita myös maastokartan tai ilmakuvan, jos se helpottaa sitten tätä asian hahmottamista. Niin kuin helpottaakin, koska niin voidaan nähdä täällä, esimerkiksi tässä kohteessa on tämmöinen laituri, mihinkä voi laivat kiinnittyä, ja sitten tällainen pienempi laituri, mikä täällä toisella puolella on, mihinkä esimerkiksi meloja voi kiinnittyä. Niin tästä ilmakuvasta on se hyöty, että voidaan nähdä sellaisiakin juttuja, mitä ei välttämättä noissa maastokartoissa tai taustakartoissa on näkyvillä. Pidetäänpäs kuitenkin tätä ilmakuvaa täällä näkyvissä ja mennään tänne pluspainikkeelle, eli lisää liikunta- tai ulkoilupaikka. Samalla nimellä aloitetaan, mutta mennään tänne muu kohde valikkoon. Niin nyt nähdään sitten, että täällä ensin näkyy tämä, mikä tämän muun kohteen tila on, niin kuin liikunta- ja ulkoilupaikoissakin. Jos se on toiminnassa oleva kohde, niin se valitaan. Se onkin oletuksena tuolla valittu. Ja sitten retkeily- ja ulkoilurakenteet. Meillä on tässä ensimmäinen vaihtoehto. Ja muita vaihtoehtoja sitten näiksi niin sanotuksi muiksi kohteiksi on käyttörajoitusalueet. Eli vaikka luonnonsuojelualue, jolla voi olla virkistyspalveluita tai sitten sellaisia alueita, jossa liikkuminen on kokonaan tai ilman erityistä lupaa kielletty, niin ne voidaan tehdä tällä käyttörajoitusalue valinnalla. No sitten luonnon nähtävyydet ja geokohteet. No tähän luokkaan voi laittaa esimerkiksi hienot siirtolohkareet tai luolat tai silokalliot tai muut, että mitkä liittyy tosiaan johonkin ulkoilureittiin, vaikkapa jos reitin varrella on tällainen paikka, mihinkä käyttäjä halutaan ohjata, niin se voidaan osoittaa pistemäisenä paikkana sitten tuolla kartalla ja se tulee sinne ulkoilutietopalveluun myös näkyviin sitten samalla kun sitä tarkastellaan sitä reittiä tai aluetta, niin siihen tuodaan näkyville sitten muut käyttäjää kiinnostavat kohteet. No retkeily- ja ulkoilurakenteet. Meillä on tässä laaja valikoima sitten näitä erilaisia rakenteita, niihin mennään aivan kohta. Ja sitten vesiolosuhteet täältä löytyy, eli mistä voidaan sitten valita taas, että mitkä vesiolosuhteet tätä paikkaa koskee. Eli jos tehdään vaikka melontareitti, niin voidaan sillä reitillä osoittaa avoin selkä pistemäisenä kohteena, mikä liittyy reittimelontaturvallisuuteen tai koskipaikka. Rantautumispaikka on tietysti silloin, että jos on semmoinen hyvä paikka, mistä pääsee maihin kanootista tai kajakista. Ja vaaran paikka voidaan ilmaista tällaisena pistemäisenä kohteena. Eli jos on vaikka koskessa kivikkoa tai suuri putous tai joku muu, mikä tosiaan kanssa myös liittyy turvallisuuteen. Tai sitten veneenväylä. Voi olla tapauksia, jos vaikka esimerkiksi melontareitti ja veneenväylä menee samalla vesialueella. Mutta mennään vaikka tosiaan takaisin tänne retkeily- ja ulkoilurakenteisiin. Ja sitten valitaan kohteen tyyppi, niin meillä on laaja joukko erilaisia valintoja täällä. Selaan tätä tällä vähän hitaasti, niin näkyy mitä täältä löytyy. Melontalaituria, muistomerkkiä, näköalatasannetta, pysäköintipaikkaa, saunaa, siltaa ja vaikka mitä. No, esimerkiksi tänne
nyt kun löytyy täältä vuokramajoitus, niin tähän sopii meidän tilanteeseen oikein hyvin. Voidaan ottaa täältä tämmönen. Ja nyt kun me ollaan tässä ilmakuvassa, me ei tästä nähdä oikeastaan niin tuolla maan puolella olevia rakennelmia hirveän hyvin. Voidaan palata vaikka tänne maastokartalle. Me sitten huomataan, että täällähän onkin 2 rakennusta. Eli tämä vuokramajoitus, mikä tässä tilanteessa nyt on kyseessä, niin valitaan lisää kartalle ja mennään sinne kohtaan, missä se rakennus on. Ja sitten tähän voidaan kirjoittaa kohteen nimi. Nämä on samanlaisia juttuja, mutta suppeemmin esitettynä kuin noissa liikunta- ja ulkoilupaikoissa. Eli tästä annetaan semmoista pientä perustietoa käyttäjille sitten, mitä nähdään. Eli kohteen nimi voidaan ottaa, että Majaniemi vuokrakämppä, mikä on ihan oikea paikka tuolla Etelä-Konnevesijärven rantamilla. Yleiskuvaus. Siinä sitten kirjoitetaan siitä vuokrakämpästä tai mikä nyt sattuukaan sitten se muu kohde olemaan, niin sitä muuta kohdetta koskeva yleiskuvaus. Ja valokuvat voidaan lisätä tältä pluspainekkeen takaa samaan tapaan kuin noissa muissa niin sanotuissa UTP-kohteissa. Eli valitaan se tiedosto ensin. Katsotaan, että se tiedostomuoto on joku näistä yllä mainituista. Ja se kelpaa. Ja sitten kirjoitetaan kuvateksti ja tämä alt-teksti, eli minkä ruudun lukija voi näkövammaisille lukea. Silloin kun se on kirjoitettu, sitten tuo OK aktivoituu ja sen voi sitten siitä tallentaa. Ja se tulee tähän listalle sitten, näitä kuvia voi lisätä haluamansa määrän ja ensimmäisenä lisätty kuva tulee yleensä ensimmäisenä sitten siellä ulkoilutietopalvelussa näkyviin. Eli nyt voidaan laittaa tuosta, että tallenna. Noin, niin se kohde on nyt tallennettu lipakseen ja se siirtyy sitten sinne tietyn ajan kuluessa sinne ulkoilutietopalveluun. Ja jos me esimerkiksi vaikka selataan tätä näkymää tässä, niin huomataan, että täällä ollaan jo kansallispuiston puolella. Ja kansallispuistossa kulkee reitti. Ja nyt jos ajatellaan käyttäjää, joka ulkoilutietopalvelua tai tätä luontopalvelua käyttää, niin huomaa kansallispuiston ja sitten sen lähellä olevat erilaiset palvelut ja kohteet näkyy sitten siellä. Tämmöinen vuokramajoituspaikka näkyvissä. Jos meillä on jotain muita kohteita, niin voidaan sitten täältä ottaa edelleen retkeily- ja ulkoilurakenteet ja katsotaan, että löytyykö täältä esimerkiksi sauna. No löytyyhän täältä vuokrasauna. Lisätään kartalle sekin, eli tänne. Ja sitten kirjoitetaan tuohon Majaniemen vuokrattava sauna vaikka. Ja sitten siitä saunasta yleiskuvaus ja valokuvat ja näin poispäin. Ja tallennetaan. Eli tämmöisen muun kohteen lisääminen toimii tällä tavalla. Käytännössä sitten muista kohteista, jos mä palaan takaisin sinne, mistä äsken puhuin, niin täältä voidaan sitten ottaa näitä aluemaisia kohteita, luonnonsuojelualue tai muu alue, jolla on liikkumisrajoituksia. Tästä piirretään semmoinen aluemainen kohde sitten. Ja sitten tosiaan, jos on joku luonnonnähtävyys tai geokohde, niin sinne voidaan sitten valita jompikumpi näistä. No, periaatteessa voi olla hyvinkin samanlaisia asioita. Että jos vaikka täältä löytyy joku hieno kivi tai joku sellainen, mitä halutaan, että liikkuvat ihmiset käy katsomassa tai ihastelemassa, niin voidaan sitten laittaa tähän. Ja samat vastaavat tiedot annetaan nimi ja kuvauskohteesta ja sitten mahdollisesti valokuvia voidaan laittaa. Mennään sitten vielä uudestaan. Meillä on pikkuinen erikoisuus täällä olemassa sitten näistä retkeily- ja ulkoilurakenteista. Eli semmoinen paikka, jossa voidaan tehdä tulet. On keittokatos esimerkiksi. Niin silloin me huomataan, että tänne on tullut muutama lisäkenttä. Täällä voidaan mainita, onko kohde esteetön. Jos se on, niin sitten siitä voidaan kirjoittaa yleistä tietoa täällä vapaa-sanan kenttään.
Ja sitten hyvinkin tärkeää tietoa nytkin on esimerkiksi hirvittävän kuivaa, että mihinkään ei saa tulia tehdä, kun on maastopalovaroitus voimassa. Silloin kun maastopalovaroitus on voimassa, niin tiettyjä kohteita ei saa käyttää siitä huolimatta, että onko niissä hormi vai ei. Mutta silloin, jos on mahdollista käyttää jotakin tiettyä tulipaikkaa keittokatosta, minkä yleiset tulet saadaan tehdä, niin se voidaan osoittaa täällä, eli valitse kenttä, jos rakennetta on sallittua käyttää tulentekoon maastopalovaroituksen aikana. Niin se voidaan ilmaista. Tällä tavalla se tulee sitten sinne luontoon palvelun näkyviin. Sitten kun tarpeelliset tiedot on syötetty, niin sitten napsautetaan tallenne.